Radio Millenniumin uutiset. Radio Millenniumin uutiset. Uutiset. 20. päivä kesäkuuta vuonna 1999 kello 20.47 Jouko lähti iltavuoron päätyttyä työkavereineen yhdelle oluelle. Kello 23.15 tavernasta poistuttuaan ja lärvit vedettyään, Jouko ajoi autollaan valoisassa kesäyössä tuttua tietä kohti kotia. Kello 23.35 Jouko havaitsi oudon valoilmiön. Auton takaa vilkkui kirkkaita sinisiä ja punaisia valoja ja kaksi yhtenäistä valokeilaa, jotka häikäisivät Joukon aivan täysin. Hänen näkökenttänsä sumeni ja seuraavan kerran Jouko muistaa havahtuneensa, kun hän on ollut sidottuna jonkinlaiseen tiiviiseen kapseliin. Joukon ympärillä pyörivät kaksi sinistä hahmoa, tutkivat häntä ja kapseli oli täynnä Joukolle ennennäkemätöntä tekniikkaa. Loppumatkasta Jouko ei muista mitään. Jotenkin hän oli päätynyt turvallisesti kotiin. On epäselvää, auttoivatko sieppaajat hänet sinne, vai selviytyykö Jouko itse kotiin. Radio Millenniumin uutiset.